Tervetuloa mukaan matkailuautolla Suomen ympäri-sarjan 5. osaan. Raahe oli katsottu ja oli aika jatkaa matkaa kohti etelään. Matka jatkuu SFC Sautinkariin. Otetaan siellä pieni stoppi. Nythän tämä matka on muuttanut sillä tavalla muotoaan, että meillä tulee niin kuin enemmän nähtävää ja katsottavaa täällä länsirannikkoa pitkin alaspäin mennessä, koska tää rupeaa olemaan paikat auki ja keli rupeaa olemaan semmoinen, että tarjontaa rupeaa löytyy senkin puolesta, että pääsee kulkemaan ja jopa hiekkateitä pitkin ajelemaan ja jopa keskellä tietä, niin kuin tuosta tutinasta ehkä kuuluu. Universumi on ihmeellinen paikka. Kaikessa rauhassa ajeltiin Kasitietä etelään päin, niin morjestettiin vastaan tulevalle karavaanarille, niin sieltä tulikin vähän ajan päästä puhelu, että vanha tuttumme Karihan se siellä painelee ja siinähän hän lähestyy Vankkurilla. Tehtiin treffit tähän Kalajoen risteykseen. Kari on muillekin tuttu YouTube-videoista ja paikallisena ihmisenä Kari kertoi, mitä täällä kannattaa käydä katsomassa. Kari meille muun muassa näytti näköalareitin Kalajoen hiekkasärkkien ohi. Hiekkasärkillä on kesäaikaa hirmuinen hulina, mutta vartin matka etelään löytyy Sautinkari, missä on SFC Sautinkari camping-alue. Täällä me saatiinkin auto Sangenkorealle paikalle ihan meren rantaan. Hiekkaranta alkaa nenän edestä. Saavuttiin hetki sitten tänne Sautinkarin SFC-alueelle. Ja taas oli ystävällinen vastaanotto, mutta siellä olikin yhdistyksen kevätkokous menossa. Tää alkamaisillaan justiinsa, niin oli tupa täys väkeä suorasta ja tuvan täynnä olemisesta. Tältä näyttää meidän vankkuri, kun täällä on 2 viikkoa nyt asusteltu. Sanotaanko, että vaikka lähtiessä oli Jaana tän oikein nätiksi siivonut, niin pikkuhiljaa tämä rupeaa näyttämään asutulta tämä paikka. Vai mitä Söpä? Niin. Ja tuossa Jaanan takana näette mustan pussukan, missä on nyt noin viikon aikana kertyneet pyykit ja käytetäänpä tilaisuus hyväksemme täällä camping-alueella ja pannaan hetken kuluttua pyykit koneeseen tekeytymään. Meille paljon reissaaville erittäin tärkeä asia kämppärillä on se, että pääsee pesemään pyykkiä. Sitä kun aina joka päivä tahtoo vähän kertyä. Kun yhdistyksen puheenjohtaja Heikki oli meille kertonut tästä alueesta, olikin helppo käydä tutustumassa siihen, mitä täällä on tarjolla. Sehän me jo tiedettiin, että myös päiväkävijöillä on mahdollisuus päästä merenrantaan. Kämppärin sijainti on vähintäänkin mielenkiintoinen. Tässä Lestijoki laskee mereen. Eli tässä ollaan ihan meren ja joen risteyksessä. Kaikki palvelut, mitä me kämppäriltä osataan vaatia, löytyy kätevästi tältä alueelta. Täällä ei kyllä isommallakaan yhdistelmällä tai linjurilla tuu ahtaan paikan kammoon. Tämän alueen vanhaa teollisuushistoriaa on mun mielestä jätetty tosi tyylikkäästi esiin. Lapsiperheetkin on huomioitu mukavasti.
Kalan ystävinä meille tosi makea juttu oli, että tämän paikan kausipaikkalainen Veikko toimittaa tilauksesta lämmintä savusiikaa alueelle. Mahtava reissupäivä päätettiin tynnyrisaunassa Lestijoen rannassa. Kyllä on Sautinkarikin vankkurihymiönsä ansainnut. Seuraavana aamuna olikin ihmiset ja auto niin hyvin huollettuna, että päästiin huoletta jatkamaan matkaa. Eipä aikaakaan, kun me siirryttiin Pohjois-Pohjanmaalta Keski-Pohjanmaalle. Yhtä kaikki maisemat pysy aakeina. Puolustusvoimat turvasivat kulkureittimme. Kiitoksia siitä. Tää Lohtakarissahan on näköjään matkaparkki. Vähän lueskelin tossa, niin 25 € yö. Ei ole sähköä. Roskista pääsee eroon. Vessat ja suihkut on. Raikasta vettä saa. Ja Kempsan tyhjennys. Iltasella voi korventaa makkaraa. Tää on varmaan käydä baarissakin. Saattaa olla, että täältä pystyy vuokraamaan noita mökkejäkin. Kattokaa Googlesta. Mut joo, nyt ollaan Pohjanmaalla. Ja mulla on ollut aina sellainen, tiedätte kyllä jos olette mun videoita katsellut pitempään, niin sellainen tietty ruokafiksaatio. Ja Pohjanmaalla on paikka, missä mä oon joka kerta käynyt, kun olen täällä liikkunut, niin suunnataan seuraavaksi Jaanan kanssa sinne. Tervetuloa Kokkolan keskustaan. Se on jälleen kerran ihana kaupunki, missä on helppoa pysäköidä. Tämmönen isompikin mötky. Ihan kadun varteen ilman aikarajoituksia, saatika sitten maksuja. Propsit siitä Kokkolalle. Ihan Kokkolan kauppatorin vieressä on paikka, missä pyrin käymään, kun täällä päin liikun, Korvgöransin kebabilla. Nyt kävi mahdoton munkki, tavattiin Kari, joka on yrittäjänä tässä. No Korvgörans on 73 perustettu grilli, mutta sitten 80-luvulla Göran Lilkol rupesi valmistamaan kebab-vartaita. 15 vuotta sitten tämä muuttui niinku ketjuksi, franchising-ketjuksi. Ja mä oon sitten yksi franchising-yrittäjistä ja meitähän on 3. Pietarsaari, joka on meidän emopaikkamme, ja sitten Vaasa, Palonsaaren tori ja Kokkola tori tässä. Eli jos mä oon käsittänyt oikein, niin teillä on esimerkiksi itse tehtyjä nämä tuotteet? Joo, kyllä. Vartaat, kebab-vartaat valmistetaan tuoreesta lihasta. Mulla on erikseen leipoja, joka tekee ne viikoittain. Ja oma resepti, ketjun alkuperäinen resepti, joka on ollut sieltä 80-luvusta lähtien. Joo, ja sen kyllä huomaat. Joo, täytyy sanoa, että sulla on hyvä maku. Tuoreiden raaka-aineiden ja omien reseptien lisäksi tämä paikka on kuuluisa annosten koosta. Siinä on kännykkä mittasuhteena. Ei kannata isointa ottaa. Hoho, siinä oli matkailunähtävyys vailla vertaa. Otin sen pienemmän kebapannoksen ja hyvä, jos puolet jaksoin syödä. Sama Jaanalla. Jaanalla tää oli eka kokemus. Noin jättiläiskokoisesta kebapeista. Tänne nähtävyyteen kannattaa todellakin tulla maha tyhjänä. Ja jos otat sen isomman annoksen, niin sun täytyy olla kilpasyömäri tai huippu-urheilija, että jaksat sen syödä. No kato perhana, siinähän se on Korvgörans. Hei hei! Kiitos, iso kiitos, tullaan toistekin. 5 vuotta sitten vuokra-autolla me oltiin ensimmäisen kerran ikinä matkailuautoreissussa ja ihastuttiin tähän hommaan. Yksi syy siihen oli, että Raippaluoto, missä käytiin, oli upea paikka ja päätettiin mennä katsomaan, onko aika kullannut muistot. Raippaluotoon vie
Suomen pisin silta yli kilometrin, 100 metriä pitempi kuin Heinolan tähtisilta. Noi pylonit nousee yli 80 metrin korkeuteen. Ehtoota Svedjehamn campingista Raippaluodosta. Tultiin tänne nyt 5 vuoden jälkeen ja kyllä tämä maisema ja kaikki muu merenkurkun alue ja tämä on jopa Unescon maailmanperintökohde tämä paikka, niin on tämä ihan ainutlaatuista. Päätettiin olla 2 yötä täällä ja ottaa vähän chilliä pitkästä aikaa taas. Yö oli täysin hiljainen, vain lokkien äänet kuului ja aamulla oli aika lähteä Öpötin kanssa aamukävelylle. Kuinka ollakaan, niin me törmättiin nyt tämän paikan omistajaan, joten olepa hyvä, kerro kuka olet ja mistä tämä kaikki on saanut alkunsa ja mitä täällä on tarjolla. Kiitos, Jessica Lindgren on ja alun perin on syntynyt kyllä Etelä-Suomessa, mutta mä oon löytänyt itseni tänne saaristoon ja ihastunut paikkaan ja mä halusin jakaa tätä myös muille ja mietin, että mikä olisi semmoinen hyvä. Ja aloitin vuokraan mökkiin ja sitten tuli mieleen tämä camping, koska sellaista ei täällä ollut oikein leirintäaluetta ja siitä lähti idea sitten lähteä tätä työstämään eteenpäin. Mitä kaikkea täällä matkaa ja saa? Joo, viime kesänä kesäkuussa päästiin avaamaan niin kuin kaikki palvelut, että täällä on saniteettitilat, suihkuu ja vessaa lämpimällä vedellä ja sitten keittiötila, mitä saa käyttää, se on ihan täysin varustettu. On jääkaapit ja mikrot ja kahvinkeittimet ihan vapaassa käytössä ja sitten tehtiin myös tämmöinen yhteinen terassi, että kaikilla ei ehkä ole omia kalusteita mukana, niin saa sitten yhdessä viettää aikaa terassilla ja katsella auringonlaskua. Ja totta kai sähkö kuuluu ja sitten on harmaan veden ja ton kemiallisen WC:n tyhjennysmahdollisuus ja veden täyttö. Ja sitten voi grillailla ja totta kai nauttia luonnosta ja auringonlaskuista. Ja miten jos mä haluan tänne nyt, siis mehän nyt vaan tultiin tänne ja tuossa sähättiin, mutta voiko etukäteen varata paikkaa ja näin poispäin ja miten se onnistuu? Joo, kannattaakin, koska mulla on vaan 10 sähköllistä paikkaa tässä toistaiseksi. Niin välillä oli viime kesänä ihan jonoksasti porukkaa tuossa, että joutui käännyttämään. Niin kannattaa varata, varsinkin jos on hyvä keli, niin saa sen paikan sitten niin matkaparkki.com sitä kautta tai mun nettisivuilta www.visitbjörkö.fi tai sitten Campcation on myös käytössä. Ilmeisesti täällä jossain vaiheessa pääsee pyykitkin peseen, että sitten on niinku kaikki palvelut saatavilla, eikö vaan? Joo, pesukone olisi tulossa ihan piakkoin. Itse asiassa lähden viikonloppuna hakemaan. No niin, että tämmöinen paikka ja tässähän on tätä luontopolkua ja näkötornia sun muuta, niin nyt me päästetään Jessica sitten touhuumaan täällä. Me lähdetään urheilemaan. Hyvä. Kiitos sulle tosi paljon. Täällä on ihana olla. Kiitos ja tervetuloa ja nauttikaa. Joo, varmasti. Ja nyt kun me päätettiin tosiaan ottaa tämän päivän oikein rennosti, niin uskokaa tai älkää, lähdetään Jaanan kanssa melkein eräjormailemaan. Lähdetään kävelemään tää Budvatnet runt kävely. Tämä alue on Unescon ainoa luonnonperintökohde Suomessa. Se johtuu siitä, että on entistä merenpohjaa ja maan kohoamisesta johtuen tämä maa nousee 8 millimetriä joka vuosi täällä. Tässä sä esimerkiksi näet entisen vilkkaan kalastajakylän. Nykyään nämä kaikki rakennukset on maan keskellä, ei paljon kalaan pääse tästä enää.
Komea homma oli kävellä kyllä tuo luontopolku ja kiivetä torniin, mutta unohdettiin tietysti kokemattomina ulkona liikkujina vesipullo. Sen takia täytyy varmaan mennä ottamaan Olutta. vaikka esimerkiksi juurikin suosikkijuomaan. Ja äärimmäisen komea paikka olikin ottaa suosikkijuomaa ja nauttia elävästä tulesta sekä auringon laskusta. Oli tosi ihana viettää 2 yötä tuolla luonnonhelmassa meren äärellä. Kaislikkoa ja heinää ja kiviä ja lintuja ja kaloja ja kalastajia veneitä. Niin kaunista, niin rauhallista. Tämä on ikimuistoinen paikka meille, niin kuin on sanonut, niin meidän ensimmäinen karavan-turnee toi tänne ja se oli rakkautta ensisilmäyksellä. Tästä voi vielä tulla ihan hyvä reissu. Me ollaan harrastettu tätä omatoimimatkailua yli 4. vuosisata ympäri Eurooppaa henkilöautolla, moottoripyörällä ja nykyään matkailuautolla. Nyt ollaan menossa tutustumaan Vaasaan ja esitettiin yhteistyökumppanillemme Rintajoupin autoliikkeelle haaste etsiä meille Vaasaan tutustumista varten suurin piirtein meidän vankkurin hintainen ajoneuvo. Katsotaan, mitä meille keksittiin. Morjesta, mä oon Kaartin Vesko. Moikka, Miro. No, hauska tutustua. Kuin myös, ja tervetuloa tänne Vaasan Rintajopin autoliikkeeseen. Kiitos, teillä onkin aika hitohuppea paikka täällä. Täällä olisi muutama eri auto ja vaihtoehto. Te olette miettinyt, että henkilöautoa lähdettäisiin kokeilemaan seuraavaksi. Mä mietin, jos lähdettäisiin teille kokeilemaan ihan tuommoista uudempaa sähköautoa tänään. Miltä se kuulostaisi? Oi, no, kyllä mä oon sähköautoa muutaman kerran kokeillut, mutta ainahan se on pikkusen sellainen, mutta mielenkiinnolla lähden kokeilemaan kyllä. Jes, lähdetään teille katsoa auto, niin pääsette tien päälle ja kokeilemaan. Tässä meillä olisi vastaava uusi auto, Skoda Enyaq. Oho, vai semmonen? Joo, tätä mä mietin teille, kun te haluaisitte lähteä lähestymään nyt kaupunkia ja erilaisia nähtävyyksiä ja kokea, miten siellä toimitaan, niin mä sanoisin, että sähköauto on nyt parasta, mitä te voitte siihen kohtaan ottaa. Tästä ei ollut tarkoitus tehdä minkäännäköistä koeajovideoa, ei sinne päinkään, mutta kyllähän se tulee heti miettineeksi, että minkälaisia puolia tässä olisi matkailulle tässä autossa. Tosiaan hyvät sähkösäätöiset penkit, joka suuntaan saa säätää. Hyvä juttu. Edessä 2 mukitelinettä, ehdottoman hyvä juttu reissussa ja 2 USB-C-laturia. Takapenkillä vallan loistavat tilat ja mikä kiinnittää huomiota, niin takapenkille on oma ilmastointilaite, mikä on kyllä tosi tärkeä. Meidän tytär olisi aikanaan tuota arvostanut, kun istui henkilöauton takapenkillä 10 000 kilometrejä ja USB-C-laturit on täälläkin. Sitten kiinnitti huomiota, tässä on myös tällaiset pimennysverhot tänne takapenkeille, mikä varmaan on siinä vaiheessa kiva, kun ollaan jossain Etelä-Euroopassa ja aurinko paistaa hullun lailla. Sähköllä avautuva takaluukku ja kattokaa, miten paljon on tavaratilaa tässä. Kyllähän tänne mahtuisi perheen reissutavarat. Todella tilavan tuntuinen auto, hiljainen, kaikki mahdolliset varusteet, mitä minä ainakin osaan keksiä. Liki 300 hevosvoimaa tehoa ja yli 80 kilowattitunnin akku, että kyllä sillä varmaan vähän pitemmänkin stintin vetäisi. Ei ollenkaan hupsumpi vehjen matkailukäyttöä olisi kyllä. Ja vihdoinkin ollaan täällä, missä mä oon useasti halunnut käydä, eli Strömsössä. Ja sehän on täällä Vaasassa. Ja siinähän se on. Ja se veikkaan, että se on monen TVtä katselevan sellainen, ei välttämättä nyt suosikkiohjelma, mutta semmoinen kiva ohjelma. Ja mulle on muuten nyt ihan uutta tässä se, että tää on 1800-luvulta tää aluepytinki tässä. Ja tää on vaan osa siitä alkuperäisestä, mitä se on ollut. Ja täällä on ollut jonkun Adolf Grönbergin
taloudenhoitaja, hänen kanansa, ja Adolf teki konkurssia ja sitten sen suku otti tämän haltuun ja siinä on tässä asunut. Ja tää on ollut parin TV-intoilija villi idea alkaa tekee pientä ohjelmaa, missä olisi kaikkea mukavaa. Vähän niin kuin nämä Hemma-videot matkailuautolla Euroopassa -sarja, tehdään jotain kaikkea sellaista tuotantoa, että ihmisillä olisi mukavaa ja sitten on mukava tehdä. Tervetuloa Strömsön uimarantaan. Niin kuin totesin tuossa jo aamulla, niin on tosi kova tuuli, ollut myrsky täällä ja kylmähän tässä on seistä, mutta tässä on ollut höyrylaiva satama, että ihmiset on päässyt sitten tänne Strömsön puolella käymään. Ja siinä on järkyttävän näköinen pukuhuone, uimakoppitalo. Täällä on sitten se verstas ja vaja, missä on nikkaroitu kaikenlaista tässä kyseisessä ohjelmassa, jonka tuotanto on jo lopetettu. Mikä ei kuulu joukkoon, mitäköhän on taas nyt ajateltu. Vanha historiallinen miljöö, niin rakennetaan sinne tämmönen uusi loota. Se oli Kanala toi kaunis koristeellinen talo. Joo, olipa kiva käydä täällä ja nähdä tää omin silmin ja kuinka editoidessa ja kuvatessa voi saada monen asian näyttämään ihan muulta, mitä se todellisuudessa on. Aina ei mene niin kuin Strömsössä, mutta tänään meni. Olihan aikamoinen mekoti, että kyllä me oltiin oikein tyytyväisiä. Siinä olisi ihan oikeasti mahdollisuuksia niin kuin reissuautoksi tuossa Skodassa. Hei, kiitoksia Miro sinulle. Kiitos ja mukavaa kun kävitte ja kyllä me ollaan vielä yhteydessä. Joo, palataan asiaan. No niin, turvallista matkaa. Moikka! Matka jatkuu kohti... Minnes me ollaan menossa? Oh no!